Vittu lesboa, haista paskaa. Ei, ei, älä, älä. Vittu kosipää, haista kakkaa, mikä toi on? Ja sama, vittu lesboa, haista vittu. Ei! Vittu kosipää, tum, tum, tum. Älä mulla laua kurppimaa, tum, tum, tum. Ai, mun käsi on jumissa. Tum, tum. Ja tum, tum. Taikaa. Taikaa. Uff! Kato nyt. Mitä sä mulla ala? Hä? Eiks nyt toi ihan pelle? Toivottavasti ei poliisit näe mua, koska mä oon oikea pulossa. Hä? Mitä tuo ylhä? Okei, mitä siitä? Hä? Näittekö te? Näittekö te? Mitä? Mitä tuo tarkoittaa? Se puhuu englantia. Mä tajun englantia. Mä oon pihaan ja mä tajun englantia. Come on. Oi, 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 oi. Siis, en mä spoil. Come on. Mä teen video. Älä sä siellä pidet. Siis. No, niin. Tuuppa tänne kamera. Joo, mä vaan haen juotavaa. Oottakaas. Tuun teitä päin. Etteikö te tykkääkin musta? Hei. Legendaarista. Kyllä. Hei, mikä? Näyttekö te ottakaa meidän pois heistä? Din din di. Oh no. Oh fuck. Tää on vähän vaikeeta oikeesti. Mitä toi yks spämmi tuo yhä jäsma? Voi ei. Sori kun mä teen tälle, mutta... Oish, ei vit... Ei. Wow. En mä äskään! Mitä? Oh. Come on. Se pitää räjähtää. Oh no. Voi luo. Moi tyypät. Mitä vittua? Missä mä oon? Dramaattinen musiikki. Jokainen tajuu, että mä oon hukannut näihin semmoset 2 tuntia. 2H, joten 2 tuntia. Et vittu soikoo! Seuraava! Tää ei oo ainoskaan mitään legendaarista. Tää ottiinko te? Kun toi on kaasupullo, sehän voisi räjähtää. Tulisi vielä uusi kaupunki. Mutta musta tuntuu, että mä otan vaan tän kameran lähen lentää, koska... No, tää kaupunki aika mässänä. Ja miksi mun ääni on tämmönen? Mitä helvettiä? Please, kertokaa. Why? Oi, oi, oi. Siis, kuten tiedätte, että
Mä en ole niinku periaatteessa ihan valmis tähän. Oi. Wow. Huh? Ketä sä oot? Mä oon se kuvaaja. Ketä kuvaaja? Mä oon se... Okei. Joo, mä... Mä lähden. He fucked up. Wiu! Ketä lie toi olikaan? Se on taas takas. Ihan saa mennä. Karkuun. Se mä tarvin apua. Tää on vittu creepy, mutta sai tää. Siis tänään me avataan 4 lahjaa. Ja niin. Siis joku teistä lähette mulle nää 4 lahjaa. Ja joo, nyt me ei tässä avaa ne. Tai no, ei pitäis, mut varmaan kannattais. Koska Mangle voi olla vihanen vielä mulle. Tiedättekö te, mitä tämä tarkoittaa? Mä voin ryöstää pankin, kun poliisit on kuollut. Ja sitten mä voin mennä ostaa bokseja lisää. Mutta kaikki on kuollut. Mä voin ostaa bokseja. Mä voin ryöstää bokseja. Toi ei pitänyt ihan tapahtua, kattokaa, mä oon tämmönen cool boy. Mikä lahja tulee olemaan? En mä sit tiiä. Mutta... Boom. Ja eka lahjan. Hanki kotikusipää, kaktus ja kaljaa. Ketä tän lähetti? Pois siitä. Ketä tän lähetti? Hanki kotikusipää. Ja kaljaa ja kaktus. Mitä vittua mä teen niillä? Vella. Mä alan. Vittu drunkka. Tai ihan persestä. Ja se pullo meni rikki. Voi helvetti. Mennä ostaa kaljaa. Kaljojen haun jälkeen. Oi vittu. Miksi niinku oikeesti maailmassa? Miksi oikeesti maailmassa ei voi olla niinku parempaa idea kuin vaan räjähdys. Ja se, että mun... sarvet tai nää, niin ne menee, tai noi korvat, niin ne menee seinänkin läpi, eli. Ja mun kaljakin lentää. Ja miksi se sanoo small beer? Mä vittu drunkaan. Mitä vittu toi punainen valo on? Tää helvettiä. Ja sama. Nyt se meni pois. Siis, te näitte ton kokonaan ihan sama, mutta vähän kaljan jälkeen. Mä en oo kännissä, mä vähän vaan väs... Voi vittu. Mä vaan vähän väsynyt. Niin. Mä vaan vähän väsyttää, että... Niin, mä muuten... En mä muuten oo käynyt. Mä oon
Päivän jälkeen. Mitä? Mä oon taas täällä pakettiautossa. Mitä? Ketä vie mua? Oh fuck. Miten mä voin olla vieläkin täällä pakettiautossa? Oho, mitä katsoin sen, mikä toi valonappi. Eihän se. Siis miten? Jaa. Ette näe mitään. Ratineessa. Oh. Niin just. Siis mä en voi oikeesti usko, mitä mä sain. Mä sain... Hei. Sivulle, poika. Mitäs sä täällä teet? Ja. No, se on kuollut. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Tän piti niinku mennä silleen. Miten tän voisi tehdä? Niinku. Sit loppuu ihan sama. Sitten mä voin siihen heittää kameraa. Piuua. Blutsch. Toivottavasti se on tuolla takakontissa vielä. Joo, se on tuolla takakontissa. Lähtee auto lentämään. Niinku tolle. No, seuraava jakso. Sehän tulee joskus 2 viikon päästä. Suunnilleen 3 kuukauden päästä varmaan. Tää on aika legendaris, että se tulee nyt. Tää on aika tosi legendaris periaatteessa, kun tää on 12 minuuttia. Aika paljon. Atsch!